apua. Windows tuli vielä sähköposti meidän hyväksi, niin Gmail. Kerron etuudesta, niin sä oot menossa. Kysyn väännästi helposti. Joo. Sitten mä sanoin, että sanon nyt rauhallisesti, mihin sä oot menossa. Tajusin, että okei. Siis oli sun kaveri vai? Ei ole kaveri. Ei se ole tukihenki. Mä oon hyvä tukihenki, että se on aina välillä vähän raskasta. Tuttu tunne sähköpostin kanssa. Joo. Ja kaveri niin koko ajan, että on nyt Gmailin ongelma, mä pääsin sisään. Mutta mitä sä nyt teet? Kerro rauhallisesti. Kun mulla on tässä ruutu, Windows, Direct, sähköposti. Break, kerro nyt uudestaan, missä sä olet siitä ottamista. Olette väärässä paljassa. Mä tein aikanaan sen mukaan, että mä silloin olen kavereita. Sama se on noiden älypuhelimien ja tablettien kanssa. Mulla on esimerkiksi, tai oli tuossa puhelimessa toi Yahoon sähköposti. Sitten kun mä siirsin tähän sen, niin eipä lähtenyt pyöriin. Se oli operaatio niin kuin maa ja taivaan välillä, että saa toimia se sähköposti uudestaan. Kun siinä ei ollut edes sitä, että tuossa puhelimessa sitä, että mistä kirjaudutaan ulos. Ja miten sä kirjaudut ulos, kun sä tiedät, mistä se tehdään, että ulos kirjaa se. Se on tuolla mielenkiintoinen video, joka joku aina joskus tekee, että vaihtaa siinä, kun ottaa puhelinta käyttöön tai muuten käy vaihtamassa kirjassa. Ja kun sen vaihtaa johonkin kiinaksi tai johon muuhun, niin sen jälkeen sulla on, niin kun, se on tosi haastava. Jos ei ymmärrä kiinaa tai kiinankielisiä merkkejä, niin eikä muista missä järjestyksen näppäillä niitä. Näinpä. Sen takia mä oon kaikille sanonut, että kaikki on sen, että ei tarvitse tuota iTunesia, kun iCloud on takia, kun iTunesilaisen pystyy korjaamaan. Tai 8, kun se sanoo, että ollaan on Tampereella. Mä en oo kuullut. Sitten se Jyväskylän yhteys säilyy siinä ihan nurkka.
reissusta, niin saan tuon näkökulma sellaisen, että pikkasen sitä, että minkälaisia pitää olla, niin kyllä, että pärjäytyy. Ihan junioren puolella ei pysty liikkumaan. Se on vähän näin, tietysti vähän riippuu aina pelkästään keskustelusta. On sama on noin ollut, mutta sitten asiasta, niin se on noin. Se on kuitenkin, kun toipari haluaa olla kaikessa mukana, niin se tuo sitten vaikutti siihen. Näin sinne. Tämä on niin paljon yrittää. Siinä ei ole helppo niin kuin asiakkaassa. Toisaalta on. Päätteen tässä on helppo keskustelusta. Näin. Tarvitsee vaan, kun sinne menee joku vaikka juniorina Jani. Jani on tosi katkeressa. On vai? Mitähän se kertoo mulle vielä, että sinuksi on julo, että se on katkerakas sitä ja kaikki yksistä. Mehän saadaan ruoan kaikki yksin. Jani oli saanut munkkikahvit, se on kaikki mitä Juhalit oli. Selvä. Täällä meni ihan tuntuneeseen. No nää on vastaan. No niin, johon pian Jani on valmiin rohkeen, ei just oteta haksa. Joo, niin mä kuulin sinne. Sehän siinä oli selvästi. Munkkikahvit. Munkkikahvit sai sillä lausunnossa. Sen mä tautin tyytyväinen, mutta sai edes ne.
Onko tuo keskipalasta? Ei ole, ei pitää pohjata. Mä en voi tätä samalla. Ei ole sellaista. Se on esitysmuus. Se on nyt se materiaali, mitä mä oon toimittanut. Jonnekin niin merkitään, että jokainen on käyty. Ja sitten niin jotenkin niin tämä boksi, että ei käy, ei käy. Mikä sä sanoit, että vähän? Et, niin kuin, mä ymmärrän, että tarkoitan. Sä ymmärrät, mitä niin siitä ei vaan todista, kun se menee asiakkaalle. No mä vaan apuotin sitä. Mietin sitä, mutta jotenkin että me kuitenkin käytiin sen läpi. Joo. Ja asiakas pääsi myös kommentoimaan. Joo, tai mä oon todeksi mokkaan se otsikkeeseen. Laitoin mistä. Melkeinpä joo. Tässä on ehtinyt istuakin tässä samassa vaunussa ja aika kauan. Ihan ok. Joo, tämän mä muutan monta. Oh man. Mä laitan sitten huomenna, että menee saman tien. Mä laitan toki suuntaan. Joo, ei. Helsinkiin asti. Ehkä Helsinkiin terveisiä.
kerrotaan kaikki sivuille ja tunnelmat. Keneltä? Niinpä. Joltain junasta. Junasta terveys. Kyllä. Ja Tampereen vaihtoyhteyksiä sen verran nyt saatiin selville. Turkuun on seuraava junayhteys 18.11. 9.8. lähtee Raiteelle 3. Ja tuonne Porin suuntaan 18.15. 4.7.1. juna Raiteelle 5. Jyväskylään 105.1. 17.05. Hyvä. Ja sitten tuonne Helsingin suuntaan semmoinen juna, mikä pysähtyy kaikki väliasemat 580 17.05 ja Raiteen takaa. Ja me tulemme Raiteen sitten. Ja tosiaan Turun suuntaan seuraava juna on yhteys ja Helsingin suuntaan seuraava juna on yhteys. Niin kuin nämä kaikki muutkin, että seuraavalla juna on yhteydellä. Määränpää. Matkalippu kyllä käy töihin jo niin kyllä. Sitä ei tarvitse purea. Eikö näytä tuohon, mutta matkalippu täysin? Nonne.
Jos konditori kerta antaa luvan matkustaa, niin jumalan keura. Sano. Kyllä. En mäkään kuullut väärin tällä kertaa. Jumalan keura. Mähän lähden Helsinkiin sitten. Valita ihan minkä haluaa mennä. Nimenomaan. Anyone who disagrees ends up being arrested.